Suomen tämän päivän kilpailupäivän viimeinen lähtö on aika ajo, kilometrin miehet. Ja tämä alkaa siten, että ensimmäinen ajaa Pia Pensaari tämä ennätys kokeen hyväksytyissä oloissa ja sähköisellä ajanotolla. Lähettäjä valmiina, lähdövaloja valmiina, kiinnittäjä valmiina. On käsi ajanottajat, ei ole vielä täällä ajanottajan paikalla, niin tässä on liittyen myöskin. Ja sitten Pian jälkeen ajavat miehet, Ville-Pekka Reponen, Niko 32, Son Larsson, CCH, sitten on Mika Simola, Turun urheiluliitto, Joona Saapala, Koivisto Nesku, Emeli Taimaa, Oomisten pyörtäjä, Mauri Marjo Kintola, sitten Petri Matero, CCH, Iski Kaneta, CCH, Anton Marjo, CCH, ja Jani Mikkonen, CCH, Juhani Tammisto, CCH, viimeinen. Ja meillä on vielä viimeinen kierros menossa jo. Minuutti täyttyi tuossa takasuoralla. 1.05 on tuolla 900 metriä. Kello käy, mutta Pia tulee erittäin lujaan. 1.13.14. 1.14.81. Oletko voineet todistaa Ruben Suomen ennätyksen syntymistä 2 kilometrin aikaa.